Morjesta kaikille! Basel World lähestyy, eli huomenna alkaa. Huomenna lennetään paikan päälle. Siinä on muutama lehdistötilaisuus. Ja sen jälkeen sitä seuraavana päivänä sitten torstaina toden teolla päästään kiertämään eri osastoja. Eli entinen tyyliniekka, nykyinen Style Fellow, tulee kiertämään noin vajaassa 30 eri pisteessä, eli eri kellotehtaiden uusien kellomallien esittelyissä. Ja me tullaan täällä ison tiimin voimin sitten uutisoimaan vallan mainiosti erilaisista uutuuksista, ja toivottavasti ne uutuudet, joista me kirjoitetaan, päätyy myös tuotantoon, sillä esimerkiksi viime vuonna kävi yhden kellomerkin kohdalla niin, että kun he esittelivät meille kellomallistoja, niin päätyikö sieltä yksi vai kaksi kellomallia sitten loppujen lopuksi tuotantoon. Eli Basel World on yhtä lailla se vuoden tärkein myyntitilaisuus, jossa tehtaat pyrkii myymään sitten nuo kaikki kellomallinsa maahantuille ja jälleenmyyjille. Jos myyntikauppa käy, niin sitten laitetaan kellot tuotantoon. Tosiaan, stylefellow.fi kautta baselworld-live, sieltä pystyy seuraamaan kaikkea meidän toimintaa, eli kaikki meidän artikkelit, kaikki meidän sosiaalisen median postaukset tulee sinne keskitetysti, ja sen löytää totta kai osoitteesta stylefellow.fi. Etusivulta pääsee sitten seuraa sitä liveä. Ja myös vielä vanha osoite tyyliniekka.fi toimii, eli pääasia on, kunhan jollain kaustilla päästä meidän verkkolehden sivuille, niin sieltä voitte sitten seurata meidän edesottamuksia. Ja tänä vuonna on sellainen uutuus, eli nyt pyritään mekin kansainvälistymään, eli meillä on myös stylefellow.com kovassa käytössä, eli tehdään parhaamme mukaan artikkelit sekä suomeksi että englanniksi. Ja vielä loppuun tällainen asia, osaan kellotehtaiden kanssa on sovittu niin, että voidaan ottaa pientä Facebook- tai Instagram-liveä sieltä tilaisuudesta, eli päästä kurkistaa, että millä tavalla kellotehtaat esittelee uutuuksiaan medialle. Se on varsin mielenkiintoista, se on kovaa työtä, mutta halutaan tarjota tällainenkin mahdollisuus niille, joita kiinnostaa se, että millaista se meidän työ ja arki siellä Baselissa on. Mutta hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, mä postaan säännöllisesti tällaisia vähän vapaamuotoisempiakin videotervehdyksiä. Antakaa palautetta ja heittäkää ihmeessä vinkkejä asioista, joista haluatte tietää, niin pyritään toteuttamaan. Kiitos sulle ja into pinkeinä tässä, moi moi!